Hyvää päivää. Tällä kertaa meillä on vuorossa Soukkion tielana. Traktorin perään laitettava tielana tuossa, johon tuota ohjausjärjestelmä päivitetään. Justiinsa tulin koneen ääreen, niin ajattelin, että käydään nopeasti läpi, minkälainen se on. Hyvässä kunnossa näyttävä oleva tielana, mutta kovassa käytössä ollut. Eli meillä on tuommoinen nappulapaneeli, jossa kaikki tielanan toiminnot on ollut yksittäisillä kytkimillä. Tämä me korvataan yhdellä kahvalla, johon laitetaan riittävä määrä nappuloita. Sieltä voi yhdellä kädellä pystyä näitä kaikkia toimintoja tässä lanassa ohjaamaan. Jos aloitetaan täältä etupäästä, niin ensinnäkin täällä alla meillä näyttää oleva vapaakiertoventtiili. Eli tämä aktivoidaan aina silloin, kun mitä tahansa toimintoja lanassa tehdään. Tuossa näyttää oleva yksi venttiili, joka ohjaa nostosylinteriä, eli tämä on lanan etupään nosto. Etuterä on kääntyvä, niin täällä näyttää olevan kääntösylinteriä, niin niiden venttiili on tässä. Sen lisäksi meillä on tuo polanneterä tämä, eli tämän nostolasku, jolla polanneterä saadaan laskettua alas, ja sitten sen kääntö on tuossa. Jos se ottaa kiveen kiinni, niin se kääntyy tänne syrjään, niin sen palauttaminen takaisin lanausasentoon, eli nosto ja kääntö. Siinä meillä on nyt yhteensä 1, 2, 3, 4 toimintoa tässä etupäässä. Sitten siirrytään tänne taaemasta tämä lanaa. Nämä on ihan kiinteitä teriä nämä. Nelilohkonen venttiili, jossa on nyt nämä takapään toiminnot. Takapään nosto, kallistus, ohjaus ja sitten neljäs kappale tässä on tämä iso sylinteri, eli kiviharavan painatus. Sen painetaan kiviharavan maahan. Ja sitten täällä kiviharavassa taas, tältä meiltä löytyy kiviharavassa nämä jatkeet. Sitten on molempien pyörien nostot. Tämä on teleskooppivarttinen kiviharava, eli vielä tuo vasemmalle puolen jatke. Niin siinähän meillä on 1, 2, 3, 4, 5 toimintoa ja 1, 2, 3, 4, 5 venttiili on tässäkin. Eli 13 toimintoa laitetaan nyt yhteen kahvaan toimimaan. Se pystytään tekemään, kun laitetaan hyttiin tosiaan kahva ja sitten tänne lanaan me laitetaan riittävä määrä ohjainbokseja, jolla näitä kaikkia ohjataan. Nyt on kaapeleita vedetty melko paljon. Alkaa olemaan voiton puolella. Bokseja pitää vielä kiinnittää ja laitoin justiinsa tämän etuosaa yhden ohjainboksi, joka ohjaa tätä koko etuosaa ja sitten tuonne taakse tulee toinen boksi. Semmoinen juttu nyt, kun tielanasta on kyse, niin minä pistin tuommoiset kumianturat tuohon tärinänvaimennuksen tuohon boksi alle. Ne on hyvin jämptit, mutta ideana se, että korkeataajuinen tärinä jäisi pois siitä, että kun tielanalla vedetään ja maata kairataan, niin ei kaikki se kaikista korkeataajuisin tärinä tähän boksiin osuisi, niin piirtävyyttä pysyy komponentit paremmin kiinni. Sitten nyt on asennukset asennettu ja seuraavaksi on testikäyttö tälle vehkeelle. Meillä on tuossa etuboksi on laitettu. Otetaan töhöt ja kuulosuojaimet pois tuosta päältä. Täällä on takaventtiili paketti. Tuossa on laitettu tasapainoanturi, jonka tarkoitus on nyt näyttää meille tuo kulma, kallistuskulma tuosta, että saadaan tien profiili oikeaksi. Ja tosiaan sieltä on sitten vedetty kaapilla takapääventtiilinkin ohjaus. Eli laitetaan traktorin perään vehje kiinni ja testataan, miten liikkeet toimii. Meillä on yksi kahva, jossa on lisänappulapaneeli ja kosketusnäyttö siinä vieressä. Niin kahvasta saadaan sitten kaikki liikkeet tehtyä sillä tavalla, että näitä pystyy sitten näytöstä säätämään, mutta kallistusliike voisi olla esimerkiksi ohjaus, eteen taakse liike voisi olla etupään nosto. Mutta sitten tämä keinukatkaisija toimii vaihtokytkiminen, että kun sitä painetaan alaspäin tai ylöspäin,
niin nämä kahvan muut akselit ja nuo napit vaihtaa toimintoja. Se on sitä puskien varalla kamera. Vai etupää? Takapää. Takapää noustua, niin. Niin joo, sehän toimii. Ja suuntakin sattuu olemaan oikein. Sitten jos mä painan tuosta keinokatkaisijaa ylös, niin nyt pitäisi etupää. Oho, etupää laski. Nyt etupää nousee. Siinä on suunta väärin, mutta toimi. Saa ohjaus. Ei, se onkin kallistus. Kappas vaan. Ja nyt on ohjaus, löytyy tuota. Ohjaus ja kallistus on eri päin. Renkaat pyörii. Kallistus löytyy tuolta. Mutta toimivat kuitenkin. Ja etuterän kääntö. Se on ilmassa, joo. Joo, pienar terä. Toimiko se? No, nyt lasku. Laski. Nousi, joo, ja kääntö. Nyt joo, kaasupraja. Toimi, joo. No niin. Säädetäänpäs vähän liikesuuntia lävitse ja ajetaan ulos. Elikkä me nyt katsotaan miten se automaattikallistus toimi. Hetken tuossa kuului äänestä, että kun pyörä meni monttuun, niin se... Eikö se yrittänyt kallistaa sitä? Teitkö sä ton käsin vai se tekee itsekseen siellä ohjaalle? No se on sinänsä ihan järkevä. Eli käsikäytöllä ajat sen johonkin kaltevuuteen. Siellä. Takapyörät vähän kääntyy. Ei oo sää ton käsillä nyt? Oh, joo. Ja nyt se kallistaa itse sen. Joo. Ainakin se yrittää. Herkkyyttä me voidaan säätää, mutta se taas on sitten semmonen, että se pärähdyksistäkin saattaa hyvitellä itsekseen. Nimenomaan. Tää on sun oma kauhas, mikä meinaa jäädä tielle sen. Jos on vaatii kaksi kättä, että pystyn päättämään nyt, niin ei ole kahvat niin. Joo. Nyt mä vaan ohjaa sun muistutta. Ja se on kone tehtynä siinä nytte. Soukki on tielana ja Jontikan raktori nappula, semmoinen pianansoittaja ohjainpaneeli, se vaihdettiin tosiaan nyt kahvaa, josta yhdellä kädellä pystyy kaikki liikkeet hallinnoimaan. Ja peukalolla keinuvivusta valitaan, että ohjataanko etuosaa lanasta vai keskiosaa vai takaosaa. Ja sitten kahvan muut akselit ja viiden nappulapaneeli vaihtaa sitten eri toiminnoille tuosta noin. Niin yhdellä kädellä, kun hetken aikaa opettelee, niin pystyy kaikkia toimintoja ohjaamaan. Lisäksi tuohon laitettiin tosiaan se tasapainoanturi, joka näyttää 10-osa-asteen tarkkuudella nyt ton lanan kallistuskulman. Ja näytöltä pystyy painamaan, että onko niin sanottu automaattiohjaus päällä, jolloin se kaltevuutta säätää sitä mukaan, kun se muuttuu. Säätö ei ole hirveän tarkka, mutta se tulee taas sitten hydraulikan puolesta. Mutta ei sen välttämättä tarvikaan olla tarkka, että riittää, jos vaikka asteen tarkkuudella sitä säätää. Ja vaikka olisi automaattisäätö laitettu päälle, niin käsikäyttöinen ohjaus aina on voimakkaampi säätö kuin se automaatti. Eli käsin voi ajaa lanan tiettyyn asentoon ja sen jälkeen, kun pysäyttää ohjauksen, niin automaattiohjaus vain pitää sen siinä asennossa, mihin se käsin tuli asetettua. Tällaista tällä kertaa kaikenlaisiin sitä ohjausjärjestelmää pystyy soveltamaan. Ei muuta kuin ensi kertaa.